Eikö meillä taloudessa mene riittävän huonosti, ettei tarvitse erikseen aiheuttaa yrityksille hankaluuksia lainsäädännöllä? Kiitoksia. Valtiovarainministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, kyllä, jo kehysriihessä kävimme tätä keskustelua. Valitettavasti tilanne sille, että joudumme tämän arvonlisäverotuskorotuksenkin tuomaan kesken vuotta, liittyy siihen, että meidän on saatava tätä meidän alijäämää tältä vuodelta painettua rajan alle, jotta me kykenemme välttämään tämän alijäämämenettelyn. Me olemme jälleen vaikeassa tilanteessa, joko meidän olisi pitänyt tuoda tälle vuodelle uusia säästöjä, mikä olisi ollut varmasti vaikeaa myös eduskuntakäsittelyn kannalta. Kehysriihessä me päätimme uusista säästöistä, jotka käynnistyvät heti ensi vuoden alusta, ja niitäkin käsitellään budjettilakeina tässä talossa hyvin kiireellisesti. Arvonlisäveron korotuksesta saatava fiskaalinen tuotto tälle vuodelle tarvitaan juuri varmistamaan se, että meillä on tämä selkeä liikkumavara siihen, että me emme joudu tähän alijäämämenettelyyn. Ja mitä tulee sitten tähän desimaaliin? Keskusta itsehän vaihtoehdossaan esitti tätä 1 prosenttiyksikön korotusta. Sen päälle hallitus valitettavasti joutui tämän 0,5 prosenttiyksikköä edelleen korottamaan. Olen ymmärtänyt, että joissakin vanhoissa järjestelmissä on vaikeuksia tämän desimaalin kanssa, mutta valitettavasti vaihtoehto tälle olisi ollut 2 prosenttiyksikön korotus. Luulisin, että tämä olisi, on se pienempi paha. Kiitoksia. Edustaja Sarkkinen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, yleisen arvonlisäveron suuri korotus yhdistyy hallituksen päätökseen nostaa alennettuja arvonlisäverokantoja sekä poistaa pienyrittäjien alarajahuojennus ilman kompensoivaa alvin alarajan nostoa. Nämä päätökset yhdessä heikentävät monen pienyrittäjän toimintaedellytyksiä, mutta ne heikentävät myös kansalaisten ostovoimaa. Erityisen haitallista on nostaa arvonlisäveroa nyt syyskuussa kesken taantumavuoden. Yrittäjät ovat nostaneet kysynnän puutteet muutenkin suurimpana ongelmanaan esiin, ja nyt tilannetta pahennetaan. Tänä vuonna tämä alvin korotus tuo vain noin 100 miljoonaa lisätuloja valtiolle, ja asiantuntijoiden mukaan tällä ei ole mitään ratkaisevaa merkitystä EU:n arvioinnin kannalta ja liiallisen alijäämän arvioinnin kannalta. Arvoisa puhemies, miksi hallitus ei ennemmin vaikkapa korjaa listaamattomien yhtiöiden osinkoverohuojennuksen vääristymiä tai säädä lähdeveroa yleishyödylliselle yhteisölle ja ulkomaisille sijoittajille? Miksi mieluummin kuritetaan suomalaisia pienyrittäjiä? Kiitoksia. Valtiovarainministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, ymmärrän, että siellä vasemmalla ei ymmärretä sitä, minkälaisessa tilanteessa hallitus on. Me haemme 10 miljoonan kokonaisuuksiakin. Me tarkastelemme varsin pieniäkin segmenttejä, joista me voimme löytää säästöjä. Arvonlisäveron korotus ei ole pieni, vaan se on merkittävä. Mutta kyllä, verotuotto tässä tilanteessa on ylipäätänsä heikko, joten meidän arvio tämän korotuksenkin tuottovaikutuksesta, sitä on jouduttu alentamaan yleisen suhdannetilanteen ja verotuottojen vähenemisen myötä. Tämä hallitus ei korota työntekemisen ja yrittämisen verotusta. Arvonlisäverokorotus, vaikka onkin itsessään ikävä, niin yleisesti ottaen se nähdään kuitenkin vähemmän haitallisena toimenpiteenä. Ja uskokaa tai älkää, komission kanssa käydään keskustelua jatkuvasti siitä, että me haluamme välttää tämän alijäämän menettelyä. Meille se ei ole leikin asia.